Pom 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 pom. Remo, turpa kiinni. Hakataanko sut? Remo, oliks se muuten, kun sä olit offline tänään, niin oliks se pelaamassa sparria yhdellä toisella käyttäjällä? Ei. Juu, oli. Älä paskaa. Siellä oli oikee pakkia 13 ja lasten oli paska. Morola Perttu, kun saa puhelimen netillä tänne ryhmään. Mikä siellä kanitta? Mitä tarkoittaa kanittaminen? Tarvii 7 pistettä divisiona mestaruuteen 7 pelin jäljellä. Eiköhän hoideta ne kaikki. 7 peliä vai? No ei vittu hoideta. Santeri, mä oon saanut... arvaa minkä tuuletuksen mä oon saanut. No. Marko. Oi. Pistään päälle. Häh? Nyt täytyy opetella painaa kolmioa maalin jälkeen. Mikä on Marko? Mailla liukku. Okay. Jos et sä tiedä vittu miten Marko Kivenmäki tuulettaa, niin on se jumalauta. Se oli vähän semmonen Sebastian Aho. Se on semmonen porilainen versio Godrystä. Juu, raitti. Eiku, oliko se raitti? Vittu. Et itekään oliko muista. Raitti. On siinäkin asiantuntija. Niin, että sillä Perttulla on nettiongelmi, niin lefti, se ei... Lefti se on, joo. No niin, Perttulla on nettiongelmi, se ei pääse. Kuka vittu mulle snappää, saatana? Pakko katsoa, sinne meni peliin. En mä katso. Ei, mä katson vasta. Remo. Häh? No. Helppo. Hyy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 y
niin sitä parempi. Tuplat. Voi! Hei, kolmio. Hei. Duncan Keat. Kolmio. Ei! Miten voi olla noin vaikeeta? Mä sanoin vielä kolmio. Hei, muuten, kuka teillä oli siellä toinen jenkis niin maalissa? Ei, tän on Ahjolahdet oli. Miks ette oo pelannut? Onks tiet erkaantuivat vai jotain? Mä oon ollut silloin aika vähän paikalla nyt. Niin, me ollaan pelattu Rummun kanssa sparria nyt vaan. Niin. Kato, kun meillä on oikeastaan tavoitteena vaan se ykkösdivarin mestaruus ja rumpusat kentällä. Niin, mulla on kakkoses. Eikö? Niin. Onks se taso niin kova, ettei ettees niitten kanssa pääse niin vaan? Koska siis se on, niinku... se on hyvä nippu kuitenkin. On se hyvä, niinku on se parempi mikä tää. No hyökkäyksipäs kannattaa olla aggressiivinen. No minkä helvetin takia ku... Aa ne niin joo. Se puol... No niin. Ei kannata olla aivan niin. Onks tää muuten joke debyytti? Oh. On kai. Pitkää aikaa. Niin et niinku jos miettis niinku esimerkiksi tähän tiimiin semmoista vakio maalivahdin paikan pelaajia, niin semmoista ei vaan löydy. Ei todellakaan. Semmoinen joka ois oikeesti niinku... Ees kelvollinen sillä osastolla. Ei, ei kukaan meistä on hyvä, ei kukaan. Eiks oo kukaan ees niistä... Okay. No joo. No joo, se varmaan tulee tänne. 1-0 riittää mun mielestä voittaa. Tää on yksi tasan. Peli. Ah, niin joo. Aha, päivän hauski Jerry. Oh. Syötä. Ja heti kun syötät, niin tulee maali. Kuntakin kannattaa jakaa. Remolle. Se oli äkä. Kaikki voima ja varsi ladattuna sinne taakse. Lähti plörtsy. Tuli tommonen. Ja Remo. No, mutta oli taklattu siellä. No, toi oli Remon. Joo. Niinku silleen pelissä. Hei! Santeri, katsos mitä toi koittaa tehdä. Mitä helvettiä. Jumalauta. Mä kyllä pidän sen otteen, ettei se haittaa. Joo, se muuten koitti varmaan oikeesti sitä, koska silläkin pysy se ote. Joo. Se ois vähän syöny, jos nosti. Mä en ymmärrä mikä niinku Remolla taas niinku vittu, me ollaan tasoissa, viimeiset sekunnit niinku, ne voi tehdä alivoimamaaleja, vittu autis nousee maaliin, ei helvetti. Sun on niinku, sun on varmaan paskin pelisilmä mitä niinku on. Ei helvetti. Ja paskin syöttämään. Kuka se siellä maalin edes taas kusi kiekolla kanssa? Mulla katkes. Aha. Kiva. Mitähän tässä... Mikä katkes? Mullakin tuli ihan sairas lakipiikki, mä en tiedä mistä se on. Joo, mullakin. Mukaan se on pohjoisen netti. Mun pitää varmaan nousta pelaa hyökkäin ja sitten tän ei tarvi. Hävistikö? Ei. Mut kohta hävitään, kun Remolla on kiekko aika... paljon. Mä tulee. Joo, hyvä. Ei vittu.
Mä vois kyllä lopettaa tän jälkeen, ei tästä tuu vittu mitään. Menee vaan vittu hermot tähän. No siis tää on sama kuin pelais parrissa niitten vitun vammaisten kanssa. Kuole. Aha, mä saan tästä kiekko. Ja en tee. Vielä ei jatkuu. Voi olla noin huono. Siellä toinen jatkuu erä odottaa. Joo, pitäis kyllä peli lopettaa. No lopeta sitten jos haluat. Koska tästä lähdetään. Remo, älä nouse josta, että kun vaihtaa no niin. Ikkeusta. Okay. Ja näin. Tää on niin netti ollenkaan. Mitä mä sanon? Aivan. Joo, oli tosi hyvä peli. Vittu ryhmä. Vois vaan lähteä. Ei tästä tuu kyllä vittu mitään. Tää oli paskaa. Yks. No ei sillä oo mitään väliä mikä pelipaikka on yhtä paskaa. Vielä jos mä pelaan, niin mä oon sentteri, mut mä en tiedä jaksas mä pelaan. No tuu nyt yks pelaamaan. Laiska. Kato ku ei, se oli bullshit se edellinen peli, että kyllä se seuraava peli siellä on paljon hauskempaa. No ei joo, sä oot ottaa Perttula, pian mun tilalle jos ei täällä ole, tulee hyviä pelejä. Sitten ei ainakaan tuu sitä ykköspuolella mestaruutta. Kai rumo kanittaa. Niin, et kannattais ku vaan kuitata, en tiiä. Tauva. Hyvä. Tuo minäkin. Aha, meilläkin on punnertajia. Merke. Olisin voinut painaa jopa boostinäppäimen pohjaa, niin olisin saanut sen kiinni. Tehän käy, jos niissä SM-kisoissa toinen on läpi ajoissa, niin painaa starttia tuossa kohdassa. Tähän pelataan vielä. Niin joo. Tukka. Oho. Okei, hyvä. Ei ole paitsi. Oi. Oho. Oi. Snipit on back, kyllä. Onko sulla ohjain taas hajoitettu? Haluttais eroa siitä. Saaks tostakin oman maalin? Hei, sit varmaan sai blogiin. Ei kyllä normi syö. Sori. Joo, Remo. Ei helvettiä. Onks sä ilmannu elemiin muuten? No se noitten yks maali oli kyllä ihan pulssi. Oho, ihmeitä. Ei jumalauta, mitä helvettiä toi sun myytäkään, ei se toimi vieläkään. Etkö oo päässyt pelaamaan vai? No olen, kun pelasin tänään, mutta sitten kun menin päiväunille ja heräsin, niin koitin eikö sulla toimi puhelimen netti kuitenkin? No sillä mä oon nyt. Hyvä kysymys. Jos ei se toimi niinku wifi, niin millähän se on nyt täällä? Mietitään. Yhdistetään meidän aivosavut. Hei, mä siirsin mikkiä kauemmas. No ei kyllä vaikuta vittu yhtään. Mä oon aina puhunut tälle, onks sulla uudet kuulokkeet? Ei, ku muilla on niin paljon hiljaisempi mikki kuin sulla. Onko nyt hyvä? Ei todellakaan, sä pistit vittu kovemmalle sen vittu nautista. Täällä ei noista pelaa taas draftia, kun ei netti toinen. Ei uskalla huttia mennä, niin ei uskalla. Hei, te sit kato soittaa, saatteko katkaistua mun netin. Vittu se hölle NHL 15, kun niinku Remmo varmaan silloin kun mä voitin sen ränkeen, niin se alkoi varmaan viiltelemään ja vittu. Siis se oli niin masentunut, ei oo ikinä ollut kyllä kukaan ihminen. Milloin niin sä voitit sen ränkeen? Mä muuten odota, sen pitää ottaa ote, noin. Hei! Tää lakas niin paljon, että mä en melkein meinannut kerät ottaa tota paussia. Perttula muuten, mua vastaan koitettiin vetää starttialoitusta tänään. Perttula, katkesko sulla, kun mä soitin normipuheen? Juu. Kuka mulle soitti? Minä. Eipä näköjään toimi se puhelu estä. Helvetin hyvä yes. Tee. No ei silloin väliä, en mä pela kuin draftia silloin, kun... Niin, kato, ei uskalla. No minkä helvetin takia, kun mä tiedän, että te voitte katkaista mulla netin myöhemmin puhelinsoitelusta. Ei uskalla. Voi. No hei, miksi mä kuuntelisin tätä ajalta, joka ei voida pelata yhtään huttia? Mä pelasin tänäänkin huttia. Nooo! Mä en kyllä pelaa enää tässä joukkueessa silloin, kun Remo on paikalla. Mä nousen ratkaisijaksi tästä. Okay, mä en tuu varmaan enää vittu yhteenkään kuvaukseen. Voit ottaa Perttulan pelaa. Ai mitä sä olet? Mä oon Junnu Nuukin, no niin. Mitään suomalaisista maalivahdista. Hei, 2K16 ja haukkuu jotain niinku noobiksi IRL. Jos niin toi netti on kerran katkaistu soittamaan, niin se ei katke toista kertaa. Täytyy aina pyytää äijä soittamaan, kun ei. Niin kun ei oikein muita, jotka soittelee. Voi. No, sanoksä sitten kaverille, hei voiko sä soittaa, niin se Santeri ei voi katkaista mun netti, kun mä haluan pelaa. On se nyt aika säädettävä silti
sano, äiti, voiko se soittaa, kun mä haluun pelata? Äiti, sä tyrkiusaa! Ai että se sitä draftihölliä, kun tässä ei voi suuttua, tässä saa niinku palkintoja. Santeri oli taas vähän Se sanoi jotain, mä en muista mistä se edes lähti, mutta se sanoi, että niin, se oli vaan, että no, ootko sä joku kilpatason jääkiekko, kun sä taitat olla vaan harrasta jääkiekko. Mä sanoin, että no en oo, kun se on rekisteröity tota, niin jääkiekkoliiton sivulla kilposarjaksi kolmostivaari. Niin, sitten, että niin, mutta ootko sä oikein jääkiekko? Santeri on mennyt punteisiin. Hävisin sitten ton draftin. Tää on farssi, kun mä en lähde ryhmästä pois, mutta niinku pelissä katkee netti. Tervetuloa vaan. Ja Santeri, voitko painaa sitä X? Santeri menee kohta puheaika siihen, kun se soittelee Perttulalle. Niin. Taisi olla ihastunut. Niin. Mä luulen, koska rakkaudessa hevonenkin potkii. Santeri on vähän... Järkytin teitä, kattokaa mun perset. Vittu, sä oot kyllä päällikkö. Päällikkö! Mä oon siitä hyvä pakki. Aha, se on kyllä pelle. Kohta nousee semmosen tekojumalan asemaan. On kyllä ollut semmonen mieli. Hyvä Santeri! Lesto Santeri, Ville Peltonen, Lesto Santeri. Mä viitin kovin kovaa laulaa, kun muuten varmaan koko taloyhtiys laulaa sitä. Se liikkuu siinä oikeesti. Se Remo saa pelata edes hyökkääjänä. Mä ajattelin, että se olisi niinku... Ei se tekisi niin paljon haittaa hyökkää, mutta ei ihan yhtä huono. Ihan yhtä hyvä samanaikaisesti hyökkääjänä tai puolustajana. Vaikka olisi niinku... Se oli vähän PS. Sun ei kannata pyytää itsellä sitä kiekkoa, kun sä et sen kanssa tee mitään. Turpa kiinni. Noniin. Just joo. Käy sinä kanit. Ei Perttula ole täällä enää. Ei niin joo puhekieltä, kun kello on 8. Halloo. Mitä sä kaniita? Aika hiljaa kyllä puhun. Taitaa olla. Täällä on salaa ryhmässä. Sas. Rar. Sas rar. Mistä se toi on? Kohti otsoa niin. Onks se? Mitä se aasi siellä mutisee? Kyllä mennyt kasetti pahemman kerran. 2K16 ja jätkä puhuu kaseteista. Lopettakaa tuo kanittaminen. Mitä on kanittaminen? Tässä varmaan niinku pikkuhiljaa alkaa itekin sairastua, kun seurata niinku tekee vitu kaltaiseksi ja niin. Rumpu, pitäisikö laittaa roskis vaan päin ja sitten alkaa niinku takoomaan sitä. Tää vittu on. Hävisi eilen jollekin 100 kaverille, niin ei ollut kyllä hauska pelata sitä vastaan, kun... Niin... Siis se ei tehnyt yhtäkään niinku legittejä maalia maali eestä. Kanititko? En oo meen. No. Silloin taas Remo ratkos. Remo saa kiekon maalin ees, niin vittu! Ei saa! Sehän mä... Kun pelaa pakkina, niin silti tekee enemmän maaleja kuin Remo. Pitäis saada yksi hyökkäyspään aloitus ainakin, niin voidaan tehdä starttialoitus. Ai et. Siis se voisi olla tän pelin highlightti vaan niinku, tää on niinku paskapeli ollu niinku. Hei. Niin on niin hyvä momentti. Tuntuu kun ollaan rummun kanssa sulla parempia 14. Siis ei saatana. 2013 syyskuussa ilmestynyt videopeli EA Sports. Siis ei. Jääkiekko aiheena. Joo okei. Okay. Niin millä perusteella? Sillä koska sä oot hävinnyt kahdelle täältä kaikki ystävät ja sä oot niitä vastaan pelannut. Täs vois kysyä, että kanittaako? Hölliin. Uhu. Hei meillä on muuten momentumi. Ei ookaan. Jinksasit. Ja hei, minkä takia San Jose, niin lyhenne on SJ eikä SJS? Turpa kiinni. Mut hei, nyt jos aina kun lähtee joku teoriaan, niin voi niitä naiskokemuksista. Ja sen kyllä kestää tää autokorttia, kun ei voida tehdä sitä jarrutusjuttua. Mä en halua pelata. Joo, mä voin kyllä sanoa, mä oon ihan hukassa siellä raiti hyökkäin tuntia. Perttunen, nostata vähän tunnelmaa. Jeesus. Haista vittu. Hei, mitä vittua? Täältä saa Asperger parran. Mitä vittua? Kyllä. Oi helvetti. Mä en oo kuullut edes tästä vielä. Nyt hölli. Semmonen mikä kasvaa pelkästään leuan alapuolella. Tämä. Noniin, Perttula. Snappi valmiina. Tietää, että kun tulee ilmoitus, niin se on sieltä. En mä joudukaan pelaa. Siis mitä vittua sä niinku eka
painostat mua, että mun pitää tulla pelaamaan ja vittu huudat. Sit kun ite ei tarvi, tai niinku ite on menossa, enää vittu pelaa. Vittu. Joo, mullakin on näköjään aika. Voittaisinko voittaa tää peli vai ei? Voit olla perseellä, jos mitä loppuu. Ai, tultiinko me voittaa vai hävii? Tultiin.